23-vuotias Miko Äijänen pelaa squashia ammatikseen. Ensikosketuksen lajiin hän on saanut jo nuorena. Mä oon käynyt halleilla ihan pienestä pitäen, kun vanhemmat on molemmat pelannut squashia, niin vakavasti mä aloin harjoittelemaan varmaan joskus tuossa yläasteelle mennessä. Opiskelet Yhdysvaltojen Hartfordissa Trinity College-yliopistossa. Mikä sai sinut lähtemään sinne? No mä tiesin, että Suomessa rupeaa niinku taso ehkä vähän huonona, kun just Olli Tuominen lopettelee tässä vähän sen ja ei nyt noista muistakaan ole kauheasti varmuutta. Et ties just, että jossain vaiheessa pitäisi kuitenkin jonnekin lähteä, jos haluaa jatkaa niinku, tai niinku tosissaan panostaa, että tulisi hyväksi. Niin sit se oli niinku luonnollinen valinta lähteä sit samalla suorittaa opintoinkin vähän siinä samassa. Olet squashin maailmanlistalla 100 parhaan joukossa, mutta haluat varmasti vielä eteenpäin. Mitkä ovat tavoitteesi tulevaisuudessa? No kyllä mä ihan sinne maailman top 10 parhaan joukkoon haluan ehdottomasti päästä. Että en mä tätä niin kuin ihan huvikseen joka päivä montaa kertaa harjoittele. Että mutta nyt tietty lähitavoitteista on vähän vaikeampi sanoa, kun on just opiskelen tuolla Jenkeissä, niin ei varmaan niin kuin lähitavoitteita ole silleen hirveitä ennen kuin saa ne opinnot suoritettu siellä. Urheilu ensimmäisenä ammattina näyttää sopivan äijäselle hyvin. Kun saa tehdä just sitä, mitä tietty haluaa, että nautin kyllä tosi paljon ja en mä oikein koskaan mitään muuta haaveammattia mulla itselleni nähnyt, että siihen on tehty jo pitkään ja aiotaan myös tähtää jatkossa. Kuinka paljon harjoittelet viikossa? 3 kertaa päivässä, 6 kertaa viikossa, eli mitä se nyt on, 18 kertaa viikossa. Yleensä se nyt kestää just sen 1,5 tuntia/tunnin, niin kyllä siinä aika monta tuntia tulee viikossa. No kössin pelään varmaan, mä oon kova harjoittelija just siinä. Mä kyllä niin kuin noudatan ohjelmaa, jos mä jonkun ohjelman valmentajalta saan. Niin vähän ehkä liikaakin, ja sitten kentällä mä oon aika niin kuin fyysinen ja periksi antamaton, että en mä kyllä luovuta kovin helpolla. Pitäisi varmaan nopeutta ja ketteryyttä saada vähän enemmän, jos haluaa niin kuin vielä parantaa peliä. Ja sitten onhan niitä kaikkia pitää niin kuin tietysti vielä parantaa, että ei mikään ole niin kuin sellainen asia, mitä ei voisi tällä hetkellä kehittää. Että kaikkia pitää vaan pystyä kehittämään mahdollisimman paljon. Vaikka squash-ura onkin vasta alkupuolella, niin urheilu-uran jälkeiselle ajalle löytyy silti jo vaihtoehtoja. Mitä mä nyt taloustieteitä luen, niin varmaan johonkin sinne alalle. Tai sitten valmentaminen on tietysti toinen vaihtoehto, mutta en mä nyt ehkä valmentamista näe niin houkuttelevan vaihtoehtoon. Todennäköisesti just johonkin töihin tuonne taloustieteen alalle.